Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Se hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Ja pieni kulkija, kun kasvaa isoksi ja parta tuuhenee riittävästi kummastelleena, siitä tulee tällainen omituinen höpöttäjä. Mutta tavan mukaan jatketaan tutkimuksia. Tänään pienen kulkijan tajunnan lonkeroihin ja vastatoimiin, eli suomeksi reaktioihin. Elon taipaleen ilmiöt laittaa meidät monella tasolla sätkimään. Kuten aikaisemmin keskusteltiin, meillä on vaistot, meillä on tunteet, ajatukset ja identiteetti tai itsekäsitys. Jokaisella näistä tasoista reaktiot vallitsee. Tuon tahtoisin, tätä vieroksun, tuo pois ja tämä taskuun. Näin kulkee reaktioiden valtatie meidän tajunnassa. Vaistotasolla meillä on pelko, nälkä, himo ja niin edespäin. Ja siinä missä nämä ovat täysin fysiologisia, kehollisia tarpeita, nehän toteutuvat aika refleksin mukaan. Mutta jos riittävästi ideatasolla märähditään, niin vailla varsinaista tarvettahan alkaa myös nukuttaa, alkaa myös nälättää, kummitukset kaapissa säikyttää ja niin edespäin. Tunnetasolla ihastuttaa ja vihastuttaa, plussaa ja miinusta, ärsykkeet ympäristöstä arvotellaan toivottavaksi ja ei-toivottavaksi. Sen mukaan meidän tiemme eteenpäin ehdollistuu. Monennäköistä ideaa, konseptia ja ajatusmallia, jotka me otetaan elon kartaksi, tajunnan perustaksi ja sen perusteella edelleen reagoidaan siihen sun tähän, vailla pysähtymättä pohtimaan, onko nämä meidän ajatusmallit todellisia, korreloiko ne siihen, mitä oikeasti edessä on. Mennäänkö kaavan mukaan vai pohditaanko, mitä oikeasti on. Ja polun päätteeksihän kaikki lopulta kehräytyy identiteettiin, egoon, itsekäsitykseen. Onko Honkametsän pohtiva partaveikko vai kylän raitilla hulivili Iita? Onko bisnesjohtaja vai duunari raksahommissa? Tämä otetaan peruskaavaksi ja sen perusteella sitten taas reagoidaan, kun ei muut meinaa tunnistaa meidän roolia tai subjektiivista itsekäsitystä. Kaiken näköistä ongelmaahan siitä seuraa, kun ei pääse yli omasta itsestään tai siitä, mitä itsekseen luulee. Kaikki tämä siis meidän tajunnan ehdollistumaa tietoisuuden rajoitteita. Koko tätä ehtojen kasaa, jos lähtee kerros toisensa jälkeen purkamaan ja perkamaan, niin aika pitkä tiehän siinä on. Mutta ei se mitään. Hyvä tie, pitkä tie. Näin lyhyemmän mukaan. Jos me otetaan tarkempi linssi, katsotaan suoraan sitä meidän taipumusta reagoida kaikkeen, jota eteen tulee, millä hyvänsä tasolla. Tämä reaktio, jossa saadaan hyppysiin hetkeksi vaan pysäytettyä, siitä syntyy meille valinnan vapaus. Enää ei vedetä pientä kulkijaa nenästä sinne, minne ympäristö ja yhteiskunta menee. Voidaan pohtia, valita viisaintia eteenpäin. Tähän loppujen lopuksi näillä höpötyksillä pyritään. Nämä eväät rinkassa, jos kuljetaan. Tuli sitten kuka tahansa, sanoi mitä hyvänsä tai pahansa, eipä se paljon nappaa. Sattui mitä tahansa. Sellaista sattuu. Elämä menee eteenpäin. Siihen vastataan tarpeen mukaan, mutta ei tarvii kauheasti ottaa stressiä aivoon. Eteenpäin
asioiden myötä kaikki sellaisena, ilman että siihen aletaan kuorotuksia turhaan laittamaan omien korvien välistä. Siitä ajan mittaan seuraa eräänlainen raikkaus, kirkkaus ja rauha. Ja menehän ne asiatkin sujuvammin eteenpäin, kun ei tarvitse kaiken näköistä turhaa sotkea siihen varsinaisen asian päälle. Eli älä sinä ihminen liikaa ähkyile oman sisältösi kanssa. Ota paineita siitä, mitä tajuntaa ulkopuolelta kaataa. Pieni kulkija ottaa paussin, miettii, mitä tässä sitten oikeasti on ja onko tarpeen sätkiä vai voiko olla sätkemättä. Yleensä voi olla sätkemättä ja mennä vaan tietä eteenpäin. Sellaista kelaa tänään kukkulan juurelta. Voikaa hyvin ja voikaa rauhassa.